Kevään juhlakausi starttaa ihan kohta. Tässä vinkkaan sulle, kuinka pukeudut perhejuhliin. Kastejuhla, konfirmaatio ja ylioppilasjuhlat poikkeavat pukeutumisellaan suuremmista juhlista, kuten häistä. Perhejuhlat pidetään usein kotona ja pukeutuminen on rennompaa, mutta se ei saisi kuitenkaan olla liian arkista. Juhlava pukeutuminen on suotavaa, vaikka juhlat ovatkin kotona. Usein annan asiakkaalleni ohjeen, että voit valita asun, jota voit helposti käyttää myös muualla ja jopa arjessa eri asustein. Kannattaa välttää ylipukeutumista, koska juhla on yleensä vähemmän muodollinen kuin esimerkiksi hääjuhla. Mekon helman pituudella ei ole niin sääntöä, mutta turhan avaraa pääntietä kannattaa välttää. Mekon päälle sopii lämmikkeeksi mekon sävyyn sopiva neulejakku tai juhlava trikoojakku. Suosittelen välttämään mustaa juhla-asua, onhan kyseessä iloinen juhlatilaisuus. Mutta mitä mummi pukee juhlaan? Mummi käyttää ihan samoja raikkaita kevään sävyjä ja valitsee sävynsä ja asunsa oman mieltymyksensä mukaan. Aikuiselle hihallinen mekko on se helpoin valinta, mutta jos juhla on osaksi ulkotiloissa, tarvitaan myös lämmikettä hartioille.